Tiedätkö mitä se kuuluu Elppaalle? Tätä meillä on tarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin saa ostaa seuraava samaan hintaan. Yksi päivä se kuolee. Niin myös. Paljon ruokaa. Ja kun se ei saa kahviri, Elpparin kaveri. Miten se ruoka? Ai syöminen ruokaa. Mikä se suolanee? Ei mihin paikkaa, kun mihin kuoleman sen syy. Mitä sä oot? Ei! Saatana, nyt saatana tulikka panu vittuun sieltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Helvetti. Hän ei Elppa viimeksi 92. Muistatko kun se laitettiin sen niin? Pistettiin pihaan sieltä. Makkaratehtaat 15 Oi satana, Elppa makkara! Sieltä ei makkaratehtaat töissä. Ja sitten se tuli se suo. Soitti mulle puolikko pistetään. Ei se silppoa. Nyt on kyllä semmoinen homma, että otetaan oluet. Se ei oteta makkaraa. Mä en nyt kyse tiedä. Mikä se on, kun ottaa olut sen makkaraa? Makkaraa tehdä elää. Ei kun makkaraa. Mä mietin, että makkaratehtaan mies soittaa sanoa. Silppo oteta oluet, kun ei oteta makkaraa. Ja sä Elppa tiedät, aina makkara tarjolla. Eri maikkaruilla. Perkele! Ei tuu mulle. Säästä. Puhelimmo. Silppu kuulee. Haista vittu. Enkä ota makkaraa. Mä mietin, että Minä sain Elppan valuuraa. Mie? Ei oo kyllä minun mielestä enää mitään toloppua tuossa sinun touhussa. Ole. Me oltiin Elppan kanssa ja juottiin olut ja juottiin muuten paljon. En oo muuten niin paljon. Viimeksi mä 2. Oltiin juottiin. Mentiin saunomaan. Ole. Ei ollut makkaraa. Ja mä mietin, mikä jumalauta tämä juttu on. Elppan tykö olla. Ole. Elppan tykö makkaraa tehdä ei. Saatana makkaraa. Vai poliisi? Vitu mulle. Ei. Elppa sanoo. Tiedätkö, että miksi ei oo makkaraa tarjolla? Miksi? Mä kysyin. Kerro Elppa, miksi ei oo? Elppa sanoi, kävi semmonen homma, että mä olen pois lähtenyt. Mä kysyin, mitä varsin se voi jättää? Mikä sulla sais makkaraa? Elppa sanoi, ei se tykännytkään.
vajaa 4-15 mun ihmistä. Voi laittaa siihen. Ja laitetaanhan elämän risaa. Sinä kuukausi. Kun he voivat tehdä. Sinä kuukausi tulkesi nyt vähemmän makkaraa kuin ennen. Ja tiedätkö kui? Kaikki nämä ei ostanut makkaraa. Ja näitten kaverit ei ostanut makkaraa. Näitten sukulaiset ei ostanut makkaraa. Protestit sen tehdas vastaan. Ja kun pistetään pois ihminen. Koko elämä antaa makkaran tekemistä. Ja sitten on taloja, on auto. On lasten leikkimökki, on keino, puutarha, vaimo on ruohonleikkuri 2, toinen on rikki ja sit sanoo, että mene helvettiin. Mene helvettiin. Täällä on tuo saatana elppa potku. Kuka saatana se johtaja on siellä saatana Ja kyllä voit hakea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelpaa. Mitenkä paljon sinun oikein tuota Alakomaan hoolia hukkuu? Ja laitetaanhan elämän risaa. Helppoa kovasti on tietää. Joo. Helppoa on sussamileipää. Siksi varmaan tulehduksia on helppoa ollut. Tytön tapasin. Tytön nyt kuitenkin. En saanut mitään tarttuvaa. Mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. 3 treffeillä. 2 viivaa raskaustestissä. Mentin silti naimisiin. Appiukko toivotti. Mitä sä oot? Ei helvetti, et sä nyt saatana kuseen lattialle. Ai kun ne immeli tuolla lailla, nyt saatana ala... Oli edes miten meri? Ei siinä roolissa mistään ollaan. Ei kelpaa. Kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. Kyllä, este vai? Sanoppa muuta. Tullu vähän alkaa loppumaan. No voi nyt hyvään tähän, ei kai sinun nyt siihen ois tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtään pitempään? Voi helvetti. Tää on lompakko, kun pystyy ottamaan ostamaan. Mä nyt pyytämään sulpaa. Ei se
Santalan Antti ja Rannanjärvi karvakattoo. Mulle Antti. Missä tää on? Santalan Antti ja Rannanjärvi karvakattoo. Nelissä ollaan niin saatanasti, mutta ei haeta. Saatana, teijä on tän kutsunut! Saatana! Elppua ei ole! Ja kai te ole! Elppua! Ei ollenkaan. No just mennään. Ei ollenkaan. No just. Mä en kyllä enää ikinä kuole. Ei vittujen kevää. Kämessä on helppo olla. Olen rasitetta elämästä eikä selvinpäin olemisestakaan. Kämessä on helppo olla. Perkele! Älähän Kloppi kaivoo kuvetta, sinä meinaa maksattua. Tervetuloa te... Ei kun sinä tästä vaan olitkin. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.